NL25, BA Pro jatkuu taas. Me ollaan meidän kakkoskaudella Floridan paidassa. Kautta on jäljellä 8 peliä nyt runkosarjassa. Ja tässä striimissä niin mennään tää koko kakkoskauden runkosarjan loppuun. Eli täällä on Philly, Montreal, Toronto vastas, Montreal, Washington Islanders, Boston ja Islanders. Ja mehän ollaan tosi hyvällä paikalla tällä hetkellä sarjataulukossa. Me taistellaan meidän divisioonan voitosta. Eli playoff-paikka on jo varma, mutta nyt on niinku hyvä hetki runkosarjan loppuun saada se oma peli kondikseen ennen playoffeja ja sitten saada meille se divisioonan johto. Vielä mä voin nopeasti näyttää teille ton sarjataulukon ennen kuin mennään sitten ensimmäiseen peliin. Eli tosta sarjataulukko me ollaan ykkösenä tällä hetkellä Atlantin divisioonassa, mutta Tampa on 2 pisteen päässä. Ja toi Toronto-matsi tulee olemaan iso. Toronto taistelee kynsin ja hampain, ne on pisteen pudotuspeli paikalla ja meillä on niitä vastaan 2 pelin päästä. Se tulee olemaan tosi mielenkiintoinen. Me voidaan oikeasti pudottaa Toronto pudotuspeleistä. Florida, me ollaan tällä hetkellä 4. koko liigassa. Eli semmonen tilanne. Simuloidaan seuraava ottelu Philly vastassa. Mä tässä jaksossa vaan mä en mietin nyt ennalta, että mihin peleihin mä menen pelaamaan. Mä menen pelaamaan niihin peleihin, missä on tiukkaa. Jos on 2 eka erän jälkeen, me johdetaan 2-3, sit mä painan vaan skippiä, mutta jos on tiukka tilanne, niin sit mä hyppään aski. Eli niin kuin aina, 2 erää simuloidaan ja 3. mennään pelaamaan. 3-1 johto. Florida aivan tikisen pudotuspelejä, niin kuin ne on tuolla oikeaskin elämässä. Ja 5-1. Voidaan huolet skippaa 3. Tässä ei ole yhtään mitään. Vähän meinas Philly tää comebackia, mutta 6-4 voitto. Loistava. Reinhardt haluaa keskustella. Moro Reinhardt. Osa kavereista aikoo käydä katsomassa paikallisen komediaesityksen. Mähän on oma komediaesitys jo itessä. Hei, nauraminen ei olisi pahitteeksi. Kyllä me nyt Reinhardtinkaan meillä vähän komediaa kattoo. Häh? Kaikki tapaavat siellä, joten sinun on hankittava oma lippusi. No haloo nyt. Kyllä meillä pinkkaa löytyy, Reinhardt. Kumpi voittaa Stanley Cupin tänä vuonna? No, siis toivon Floridaa, mutta mulla on vahva Edmonton fiilis ollut tässä. Mutta jos Hopkins on loukis, Haiman on sarjan sivus, niin se on kyllä huono tilanne. Noniin, Montreal vastasi seuraavaksi. Edelleen divisioona vihollinen. Montreal 37 voittoa, 37 häviöä. Ei taida ihan riittää playoffeihin. Siellä taitaa joku pieni sauma vielä olla, jos ne loput voittaa. Mutta mennään tähän matsiin. Jos me tässä pelissä voitetaan Montreal, niin se rupeaa olemaan kyllä niiden playoff chanceille goodbye. Ensimmäinen erä 0-0, toinen erä 0-2 ollaan Montrealille perässä. Nyt pitää tulla pelastaa tää tilanne. Ei, Comedy Show jälkeen on pakka aivan sekasi. Montreal vastas. Otetaan vähän hienompaa paitaa. Tähän matsiin. Mikä se sininen reverse? Tää on ihan supernätti. Noniin. Ei kun mennä. Ja toinen juttu, mitä mä haluan tässä jaksossa katsoa, että nämä säätimet. Siis viime jaksossa mä rupesin dominoimaan, nyt kun nämä sliderit on taas samat tietokoneella kuin mulla. Eli mä pelaan vaikeammalla vaikeustasolla, mutta esim. Viime playoffeihin mä laitoin jokaiselle tietokoneelle +10 noihin slidereihin, koska runkosarjassa nyt voi pelleillä ja näin, mutta sitten kun mennään pudotuspeleihin, niin mä haluan, että siinä on haastetta. Mä en vaan halua mennä läpsyttelemään sinne. Joka voitto pitää asata playoffeissa, niin katsotaan vähän tässä jaksossa, miltä nämä sliderit tuntuu. Se, mistä mä tykkään tämmöisissä vähän näissä normislidereissa on se, että mä voin niinku enemmän... Laitas Forsman vähän. Hui. Mä voin enemmän tehdä tämmösiä kyniä ja ei oo sillä... Tiedätkö? Voi pelaa vähän viihdyttävämmin. Pikku rysty sieltä heti. Noniin. Oisko viiva? Noniin, heti menetä. Suzuki kiinni. Meillä on Montour, Forsling, on kova pakkipari. Kuvitelkaa, kun Montour olisi vielä Floridassa. Olisi ihan ilmanen kanno Florida. Guhle. Ei pääse mihinkään. Reinhardt ottaa kiekko. Ja sit mennään. Tammempää. Laidasta. Nättiä. Oisko takis vaan? Vähän jäi piippuun. Pitää parempi ratkaisu nyt. Huono eka vaihto. Mulla on heti energiat nollilla. Otetaan tiimipeliä tänään. Ei oteta pitkiä vaihtoja. Ei saa peliaika mennä pienemmäksi ennen poffeen. Mun BA Pro-kausi meni pilalle käsivamman takia. Se on ikävää, kun noin käy. Let's go Florida. Jep. Farrell ja penkillä. Mitä ihmettä? Terve! Big boys need to be big boys. Farrell sanoi noin vaan meikälle. Mitä tässä tapahtuu? Mä yritän ajaa Ferrelliä ja
ajaa mut vastataklauksella. Joo, no hei, nimi on muistis. Okei, nyt herätys tähän peliin. Tatsuk! Nyt on vielä Datsuki. Ja siis sain jo veskan mukaan, mut perhana kun sai kiinni. Ehkä mä varsin kiinni sinne laita. Jano, Taamu. Tatsuk, laitaan tulee. Mä tuun peräs. Ekblad. Reinhardt, hyvä. Viiva. Ekblad. Ei laita. Jano. Olisiko viivan kautta? Reinhardti. Laita takas. Hyvä haku. Korpisalo on maalissa siellä Montrealilla. Oh my god. Millä kuvakulmalla pelaa? Tää on kiinteä kuvakulma. 2-0 vielä. 13 minuuttia kellossa. Nyt tarvittais maali. Ekman Larsson. Laita vaan. Nyt on hyvän näköinen. Vetäs Toudragi. Toudragi kilpi alas. Semmonen Auston Matthews-mainen haaste. Nyhuk. Ferrell. Ei pääse mihinkään. Ekman Larsson. Piku jalan käyttö. Tatsuk. Reinhardt. Sinne Tatsukille. Hyvä peli. Ei ihan uppoa Reinhardt. Korppari pitää perhana Montreali pystys. Jumaleisha. Nyt oli aika lyhyt vaihto. Mut kunhan joka vaihdos me saadaan luotua tilanteet maalille. Se on tärkeää. Tatsuk. Kostin. Guhle. Laittaa syvä. Jano, sit mennään. Tulee pakin kautta. Pelataan simppeli. Mä en nyt halua turhia menetyksiä. Tatsuk. Vähän voisit ottaa maltilta, Tatsuk. Oliks toi vähän vaikea tonne Reinhardtille ristiin? Kosti. Hain persettä ihan osunut. Väliin vaan Ekbladi. Saa käyttää. Reinhardt. Mä tuun välistä. Tatsuk tulee pikku muuvilla. Ei mitään jalka. Aika tiivis paketti Montrealin. Kuitenkin niinku viimeiset 10 peliä, viime jakso, niin mä oon ollut aivan tulessa. Coach laittoi mut heti takas kentälle. En mä sanois lepoa, coach. Montrealilla on ollut tiivis paketti. Nyt mä tuun coach sen penkille. Mä en tiedä mitä äsken tapahtui. Coach vaan sanoi, että takas kehiin. Et lepää tänään. Yes, 6 min. Tatsuk, laita väli. Hyökkäyspää aloitus. Reinhardt, sä oot ollut... Reinhardt on ollut ehkä vähän huono näissä aloituksistaan koko kauden, mutta nyt olisi kuvion paikka taas. Meillä ei ole pitkäaikaista painostusta. Mä teen coachin häki. Don't worry, coach. Okei, Reinhardti. Laita viereen. Reinhardt laittaa viereen, sit mä laitan Ekman Larssonille ja mä haen one-timerin tuolta oikealta. Oisko se maalissa? Ei. Tammu. Päälle vaan Reinhardti. Mä oon tuella keskellä. Mä paikkaan keskusta. Hieno. Nyt Hieno Tatsuk. Nyt mä isken tohon. Reinhardti. Tulee nyt kilpi alas. Miten korppari koppaa noita? Ei oo totta. Mä oon kilpi alas pari kertaa kokeillut. Viime jaksossa toi toimi aika hyvin, kun mä painoin tonne kilpi alas. Mä oon nyt yrittänyt tähänkin, mut Korpisalo skauttaa. Tatsuk. Mä tuun takaa, Tatsuk. Joo, saa kyllä melkoisen pihvidinnerin tarjonnan Montrealin puolustajat Korpisalolle seuraavaan peliin. Mennään aika nopeasti tää matsi, tää ensimmäinen. 5 minuuttia kellossa, 3,5 minuuttia kellossa. Nyt tarvitaan ihan viimeistään maali. 2 ollaan perässä. Tatsuk. Reinhardt. Mikkola. Keskellä on Mikkola. Hieno. Hameen laidasta. Nyt meni napit sekasi, mut aika nätti. Siis tosta olisi saanut kiekon vielä. Reinbacker. Iginla. Ei voi mennä. Hei. Miksi meillä ei ole Bobrovskia maalissa? Kiva, kun on tommonen kakkosveskari Spencer Knight. TJ Iginla. Onko Iginlan poika?
laittaa sinne, niin... Ai. Kyllä oli paljon parannettava nyt ekas matsissa. Äijä kyllä tosi paska kunto. Joo niin on. Oi mitä ihmettä, meni vahingossa penkille. Mä luulin, että mä olin penkillä ja pyysin vaihtoa. Nyt meni chatin lukeminen vähän väärään kohtaan. No mutta ehkä tää tämmönen taktinen. Pikku 30 sekunnin lepo tuolta. Sitten mennään taas. Joo, pitäis kuntoa kyllä kehittää. Se on yksi purtti, niin mä oon hapoilla. Caulfield. Eipä täällä nyt enää 3 maalia, ei kyllä tee 3 minuuttia. Se nyt on ihan selkeä. Pitää vaan laittaa katseet kohti seuraavaa matsia. On Jarmin poika toi teacher. Joo. Interesting. Hieno. Tatsuk. Nyt on takis. Miten mä syötän ton syötön ohi? Ei oo totta. No se kuvasi aika hyvin tätä peliä. Käydään nyt tekee 1 häkki, 1 syöttö. Ei voi oikein peli pelaa 0+0. Reinhardt, Ekblad. Okei, YV-häkki, Ekbladin tarkat silmät. Tässä vois vielä olla chanssi. Tästä Risto. Ei. Ekblad. Risto, mä oon vähän kärkyl. Näitte voi laittaa peli. Toivottavasti coachia jota meet pois. Kaikki mun Twitch-striimit näkyy joko koosteena tai kokonaisina lähetyksinä Eki Live YouTubessa. Siellä on pari nyt kysely. Ekblad. Nyt mä haastan kesken. Tohon noin. Tatsuk! Vitsi oli hieno haku. Tatsuk, mä oon maalin takaa. Hieno. Reinhardti. Hieno peli ja Korpisalon kilpi jälleen kerran. Ei, mä en nyt käytä energiaa omiin. Duck, mä jään kärkylle. New. Tatsuk, nyt! Hieno! Kamo. Käännöllä tosta. Hieno muuvi, let's go boys! Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Coachi aika lisää ja me ollaan maalin päässä. Me voidaan pelastaa tää peli vielä. Rottapää siellä. Ui! Uran 100 maali! Hei! Let's go! Saaks mä jonkun standing ovationi? Siellä on Tammenpää paitoi katsomassa. Upea nähdä. Syystäkin. Piku kämmen rysty. Ja kämmen. Jakko maalissa. Kyllä, Evert. Eki sua kyllä heitellä aika kovaa seinille, kun saa taklata. No eihän se nyt haittaa. Kun muuten dominoi. Come on, coach. Me and you, coach. Ai, mä en oo penkillä. Katsotaanko penkiltä? Saaks äijät kavennettu tai tasoitettu tän peli? Mä en usko, että mä saan vaihtoa enää. Tasoitus olisi hieno. Barkov hyökkäysalueella. Tarasenko tulisi takaa. Tarasenkolle! Ja korpparin räpylä. Ai. Mä olin jo luovuttanut tän pelin suhteen, mutta täällä hierotaan aika nättiä comebackia. Kohta jo 200 pistettä. Kyllä. Ei ollut montaa enää. Olisiko ollut 9. Coachi aika lisä ja 1 kentälle, niin voisi olla kyllä ihan hyvä. Mulla on energia puolessa välissä. Mä olisin kyllä silti parempi kuin kukaan tuolla kentällä, vaikka mulla on energia puolessa välissä, coachi. Mä vaan sanon. Tolpan kautta. Caulfield kiekolle. Caulfield. Isoi koppei Knightilta. Caulfield. Tukee sinne nyt. Hieno. Sitten mennään toiseen suuntaan. Verheigni. Onko siellä Tarasenko? Montour. Verheigni. 18 sekuntia Barkoville. Ei riitä. Nyt joku pitkä kiekko tähän. Ei Montrealis pura. Miksi me ei otetais veskaria pois, coachi? Mikä tää taktiikka on? 10 sekuntia jäljellä. Hei, coach on ollut kentälle. Verheigni. 4 sekuntia aikaa. 2 sekuntia. Vedä!
No ei kyllä paljon mennyt ohi. Hyvä peli loppu, mutta huono peli yleisesti ehkä. Ei se auta. Ei se auta. Montreal taistelee vielä pudotuspelipaikasta. Kysymys chatille. Mä keksin tässä striimeen välissä, nyt kun mä oon kuukauden striimannut YouTubeen, niin mä oon keksinyt, miten tehdään näitä kyselyitä. Et kattokaa chattia. Haluatteko chatin ruudulle? Mulla on toi chatti tuolla vasemmassa alakulmassa tolleen pienellä, niin haluatteko te sen ruudulle ollenkaan? Kyllä vai ei? Nyt voitte äänestää. Kuka oli seuraavassa vastassa? Siellä oli totta kai, se oli se Toronto Maple Leafs. Ja Torontohan oli aivan siinä pudotuspelipaikan uumenissa. Eli iso peli. Ja Torontohan tällä hetkellä on erittäin todennäköinen meidän ensimmäisen kierroksen vastustajakin. Jos Toronto menee sieltä Atlantin hänniltä playoffeihin ja me voitetaan divari, niin Torontohan on meillä vastassa playoffeissa. Tää on hyvä tämmöistä asetelmia hakua. Mennään suoraan pelaamaan. Toronto vastaan Florida. Ensimmäinen erä 1-0, Sam Reinhart. Toinen erä 2-1, Matthews ja Nylander. Ai, toista peliputkea. Meillä on tämmönen Kanada vieraskiertoja käynnissä. Toista peliputkea ei saada hävitä. Mennään vielä toinen peli noilla paidoilla. Laitetaan tummat paidat vieraskaukaloon. Vähän jotain erilaista. 180 ääntä, 53% sanoi, että ei ruudulle. Okei. No, mä pidän sen tän liveen ja katsotaan sit. Sanokaa sit kommenteissa, mitä jengi tykkää. Mä voin laittaa se jokin eri paikkaan kanssa, jos se olisi parempi jossain muualla. Laidasta. Ilmaveivi feikki. Sitten laita. Forslingille, Reinhardtille. Hieno haku. Ja meneekö? Nyt siellä on Samsonov vielä Torontolla maalis, mutta nyt pitää haistaa uusinasta. Oliks toi kiekko maalis? Reinhardt ampuu ja se liruu Samsonovin taakse niin kuin se aina liruu ja ei se uponnu. Hei. Mä voin niinku Toronto-fanina sanoa, että toi kaverin maalivahdille menee sitten ihan kaikki. Nyt pitää vetää joka paikasta. Ei koskaan valkoisilla kotona. Tiedättekö te, että NRissä, oliko se ennen 2000-lukua, niin kotijoukkue pelasi aina valkoisilla? Se oli niinku NRissä juttu. Se vaihtui vasta niinku joku parikymmentä vuotta sitten, että kotijengit pelasi tummilla. Mun mielestä se on oikein, että kotijengit pelaa tummilla. Siinä on vähän enemmän fiilistä. Nylander, en mä kerkeä tohon. Olisin mä rehellisesti mä olisin ehkä kerennyt, jos mä olisin takakarvannut enemmän, mutta Matthews, Nylander, aivan jäätä. Tää on tää Toronto 1. Nyt mä pyysin kyllä huonoa paikkaa. Halusin vaan pitää kiekon pelissä. Tatsuk. Nyt olisi Tatsuk ja Reinhardti. Näyttäkää mitä te osaatte. Jalkojen välissä Tatsuk. Aika nätti. Väli! Laita! Mitä? Siitä kun Tatsuk olisi syöttänyt. Mä sanon taas, Connor Bedard olisi kyllä laittanut tohon. Tatsuk ja Reinhardt, ollaan me vähän löydetty kemiaa enemmän, mutta eihän nää nyt ole yhtään samalla levelillä kuitenkaan, mitä se Bedardi oli siellä. Ennen 2004 tyyliin, kyllä. Jotain semmoista. Oliko se lockout? Hieno. Laitat se on laita. Tohon noin. Mennään Reinhardtin kautta. Reinhardtille. Takas olis! Ihan hyvä. Melkein kärkäsi tuonne takapatiolle. Kapanen. Kasperi Kapanenkin on palannut Torontoon. Mielenkiintoisia rostereita. Kapanen purkaa. Meillä on YV, mä edes huomannut. Ekblad. Laita sama. Nyt! Tosta haasto. Yhdellä kädellä. Yritin olla Ronaldo. Olinkin Teemu Pukki. Laitto. Reinhardtille. Alta tule. Hieno. Takas. Ai. Siinä olisi Reinhardt ollut välissä. Se olisi varmaan kyllä saanut tosta sisään. Reinhardt on pari kertaa tällä kaudella laittanut tuohon etuseen. Devar noin. Alivoimalla. Jälleen kerran ollaan kahdella perässä. Tää on heikko, että kauden lopussa meidän peli nyt näyttää tältä. Just ennen pudotuspelejä.
2 perässä. Mutta äskenkin Montrealia vastaan me tehtiin siihen pariin vaihtoon 2 maalia. Nyt vaan pitää saada aikaisemmin se kavennus. Kamo. Meillä on chanssi nyt pudottaa Toronto pudotuspeleistä. Meidän pitää käyttää tää chanssi hyväkseen. Robertson. Mä antan Reinhardt aika vapaa keskellä. Tatsuk, lapa on auki. Kyllä, hieno. Tulee takas. Voit laittaa vielä. Niittii sinne, niin hieno. Forsling välissä on. Montour mun kautta. Rimassa. Hyvä oli. Maalin takaa. Forsling ampuu ja hieno ohjaus. Sam Reinhardt. Lähitaistelu ammattilainen. Täytyy sanoa, että me tehdään paljon enemmän nyt Floridas maaleja, tästä maali edestä, viivakudeista. Chicagos me ehkä vähän enemmän pyörittiin tuolla nurkissa. Oli semmonen niinku enemmän pyörittävä pelityyli, taitopelityyli. Musta tuntuu, että Floridassa täällä on vähän enemmän tämmönen filosofia, että heitetään vaan kiekkoa maalille ja maalia ja sitten vähän niinku painetaan ne häkit. Mä en oo ehkä ihan täysin vielä tottunut tähän. Mä oon ite kuitenkin semmonen taitopelaaja, että Forsling. Hieno. Montour. Tatsuk. Mä tuun syvästä. Kyllä mäkin tykkään rähistä. Viime vuonna kuitenkin johettiin NHL:n jäähypörssiä. Kaikki muistaa. Ekblad. Menettää kiekon. Barkko, voisit mennä päälle. Ja Nylander laittaa täysin tohon. Mä luotin mun nopeuteen. En ihan päässyt. Ekblad. Verheigni. Toinen aalto. Okei, mä heitän patiaa vaan. Verheigni. Sama aalto olisi. Sama laita. Ekblad. Hieno. Verheigni. Tää meidän. Auston Matthews. Matthews, hei! Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisiänä. Kuuliks sä, mitä mä sanoin? Okei, Matthews, selvä. I see how it is. Mä huutelen sulle tuolta hyökkäysalueelta, niin äijä laittaa limpun pussi. Okei, Matthews, laitat mut hiljaiseksi. Mut mä muistan tän. Ylivoima. Johnson. Mä vedän sut. Häh? Kuka sä luulet olevat? Ikinä edes kuullut susta. Laita. Reinhardt. Mihin sä syötät? Samsonov, laita peliin. Mä tiedän, että sä haluat. Ilja! Ei, mulla ei oo sitä äänitä, sori. Mulla on yksi uskomaton Ilja-äänitä. Ehkä te kuulette sen joskus. Laita Reinhardt tähän viereen. Laita sisään. Reinhardtille. Miten ei mee? Reinhardt. Lunden laidas olis. Takas. Oliks vähän huono pyyntö? Jotenkin haisi siltä, että toi vaan menettää kiekko. Bobby peliä se kiekko. Ekblad. Mä oon täällä kärkyllä. Ette te saa sitä kiekkoa mihinkään. Ylivoimalla me päästä omista pois. Devar. Pitääks mun nyt oikeesti olla hakea toi kiekko? Ota siitä kassu. Aika sikamainen. Polvet alta kassut vaan. Lunden laidas olis. Ekblad. Tatsuk. Mun kautta. Hieno. Oi. Siitä kun maasta oltais laitettu, niin olisi ollut yksi ura hienoimpia maaleja. Tarasenko. Verheigni. Laita toho! Ja Samsonov 0. Siellä olisi ollut one-timeri häkis. Ekillä on mennyt vähän kuivasti. No. Viime pelissä 1 maali. Tässä pelissä ei vielä mitään, mutta kyllä se siitä. Ekman Larsa, laita tuohon. Reinhardti. Tatsuk. Hieno. Välis olis. Hieno. Ekbladille. Ammu vaan. Tarasenko. Hieno. Tammu. Ai, tuliks tosta jäähy? Tää antoi tuomari koukuu ilmaiseksi. Tää on mielenkiintoinen tää Toronton jengi. On kyllä paljon muuttunut kaudessa. Siellä on ihan uusia nimiä. Lätty takis. Lähin vähän riskiä hake.
5 minuuttia kellossa. Me tarvitaan kyllä maali. Jos me halutaan comebackia, niin pakko saada maali tähän. Tatsuk, laita väliin. Tulee keskellä. Hyvä Tatsuk, ammu vaan. Tuu Samsonov tohon noin. Ota siitä. Okei, come on. Kakkoskenttä, kolmoskenttä, kavennus tähän näin. Ei muutkaan kentät nyt oikein suorita. 2 minuuttia kellossa. Nyt on pakko tehdä maali. Ja me tarvittais nopea maali, että meitä istuta penkillä sen kavennuksen jälkeen. Montur. Laita. Ai, Morgan Raili. Avojääpommi. Raili. Anna mä näytän tosta noin. Tänään on veskarit ollut tiikis. Korppari otti isoja koppeja viime pelissä. Nyt on Ilja Samsonov. Mintissä. Montur. Hieno. Forsling. Mä menin sen laidasta. Hieno. Tatsu. Reinhardt. Väliso. Saaks mä? Takis! Ihan löytänyt. Energia lopus, mutta mä en oo kyllä menossa vaihtoon. Tavares. Me annetaan kävellä John Tavareksen tasoisen pelaajan tohon. Montur. Keskellä. Ihan saa kiinni tohon. Viimeinen minuutti. Veskari pois. Veskari pois, coach. Matthews, lopeta nyt jo. Forsling. Ja Matthews! Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. No ei... Tää ääniefekti on 2/2. Joo, mä... Ois pitänyt kattoo, onko siellä tyhjä maali vai ei. Joo, Toronto ottaa elintärkeän voiton niitten kauden kannalta. Siellä oli nimittäin pudotuspelipaikka niin kuin todella pienestä kiinni tällä hetkellä. Ja nyt tää voitto oli kyllä todella iso niille. Mä väitän, että me ei tällä hetkellä johda meidän divisioonaa enää. 2 ottelun tappioputki. Tää nyt oli kyllä... Tää oli jotenkin vielä huonompi matsi kuin se edellinen, koska viime matsissa me sentään saatiin tähän loppuun kohdin vähän tätä hyökkäystä rullaan. Ei kun vettä ja uuteen peliin. Ei se auta. Eki pois ykkösestä. Eki -3 tähän peliin. 0 onnistunutta syöttöä. Hei. Ei pidä paikkansa. Nyt siellä katsomossa, hei. Kovaa tekstiä tulee nyt inboxiin. Fanit ei ole tyytyväisiä esitykseen. Hei, 71 pistet 54 peliä. Kattokaa niitä tilastoja. Ei oo sama kuin viime kaudella, mutta me suoritetaan kuitenkin. Ja seuraava peli on jälleen Montrealia vastaan. Nyt on koko aika divisioona vihollisia vastassa. Montrealista olisi kyllä hyvä ottaa toi päänahka. Onks mun mitään kehityksiä? Ei ole. Mut mulla on 800 tonnia kiertynyt tilille. Hetkinen! 800 tonnia, mä saisin purjeveneenkin. Mut nyt mä tarviin kyllä sitä kuntoa. Millä ostoksella me saadaan kuntoon? 5 tähden hotellihuone. Asioita, henkilöstö, kokkia voisi ostaa, niin nämä on vain tietyksi ajaksi saatavilla. Raha-asiat, investoinnit, lahjoitukset. Ei me nyt kyllä lahjoiteta, me tarvitaan kuntoa. Tatuoinnit, vapaa-aika, tyylikkäät juhlat. Ai, täältä kun sais pikku. 100 milli yksityinen saari. Ei mitään Bill Gates ei ole kuitenkaan. Mut oisko se purjevene sitten? +2 taklaaminen, +1 kuntoa. Mut saatavilla vaan 5 pelin ajaksi. Mie mun purjevene hävii 5 pelin jälkeen. Onpa omituista. Ehkä me säästetään. Mä luulen, että mä säästän playoffeihin. Mä säästän playoffeihin näitä mun boosteja. Me otetaan playoffeihin sit vähän hotellihuoneet, me otetaan vähän purjeveneen, me otetaan extra boosteja siellä ja Boffeista dominoida. Jes, nopea sarjataulukko vielä ennen kuin mennään seuraavaan peliin. Siellä on Montreal tosiaan vastas. Katsotaan nyt toi meidän divisioonan tilanne, onko se elänyt tässä. Me johdetaan vieläkin meidän divaria 2 pisteellä Tampan yli ja Toronto, ne nousee sieltä. Jos Toronto voittaa 2 seuraavaa peliä, ne on itse asiassa meidän kanssa tasapisteissä. Ja Montreal on playoffeista 6 pisteen päässä.
Eli tää on edelleen pakkovoitto Montrealille tää seuraava peli, jos ne haluaa playoffeihin. Mut meillä on 2 ottelun tappioputki, ja se pitää katkaista nyt. Ensimmäinen erä. Montrealia vastaan. 2-3 Montreal johtaa, mut hei. Mä oon tehnyt yhden pöntön siellä. Botti Tammenpää, toinen erä. 7-3, terve! 3. erä, ei tänne tarvii mennä edes pelaamaan. Äijät dominoi. Siellä ukot pelaa paremmin, kun mä emme häiritsemään. Simulle seuraava ottelu. Hei, mä huomasin just, että täällä on tullut lahjoitus, hävisin juuri. Kiitos paljon 5 eurosta. Sori, mulle ei ole tullut ilmoitusta ollenkaan. Milloin toi on tullut? Hetkinen, milloin toi on tullut? Hei, iso pahoittelu, venaas nyt hetki. Katsotaan, että onks täällä tullut niinku muitakin. Onks tää... Missä mun Seppo? Nää on näitä livejä herkkui. Välillä käy vahinkoa. Okei, nyt ne pitäis ainakin toimia. Mut sieltä on tullut 5 euroa, kiitos tosiaan, hävisi juuri siitä. Natu sanoi, että Eki lopetti kilpailullisen NRin, koska saavutti kaiken mahdollisen, mutta jääkö jotain saavuttamatta, minkä olisit halunnut? No mennään tähän Washington-peliin. Toinen NHL-pelin niinku virallinen maailmanmestaruus. Mähän voitin yhden niinku ite, sen NHL-järjestämän, josta mä nyt puhun, ja sitten mä voitin 3 siinä IHF eSportsissa, niinku Suomen kanssa. Jääkiekkoliiton MM-kisoihin. Et mulla on niinku 4 maailmanmestaruutta yhteensä, mutta se toinen NHL virallinen maailmanmestaruus, niin sen mä kyllä olisin halunnut. Ja mähän olin 2. kerran ja 3. kerran ja 4. kerran, et mun on kunnon väri suora sieltä. Mutta Washingtonia vastaan 3. erään mentäessä 4-2 ollaan tappiolla. Noi siniset paidat ei nyt toimi ollenkaan, joten mennään tuolla perusvarmalla punaisella. Yes. Sitten mennään. 2 maalin perus Washingtonin vastaan. Ollut kuiva jakso tähän asti, mutta ei oo enää tähän asti. Yritin yllättää sitten etusesta. Tatsuk. Montour. Roslovik. Barkov. Painit sinne. Mikä tää nimi? Tää on vaikea nimi. Feherväri. Ota siitä! Ai! Istu alas, niin jutellaan. Ai! Uskotteko kotona? En tiedä, kannattaako tässä liikaa juhli, kun äijä keräilee tuolla, mutta... Mä oon vähän toksinen persona täällä Beapros. Hei, nyt Roslovikki. Mitä täällä tapahtuu nyt? Ota tosta alasuora. Ei, se alasuora tuli sieltä. No niin. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Käsittämätöntä. Tuliko pelikielto? Käydään nyt läpi. Oliks tää puhdas vai oliks tää törkeä taklaus? Tullaan tänne näin. Siellä Feherväri kerää. Päälaidassa. Ai. Feherväri nousee keskelle. Jalat on maassa. Käsillä. Eihän tässä oo mitään. Vartalo vaste. Ei oo mitään pääkontaktia. Vähän toi käsi jatkaa tuolta päätä kohti, mut... Eihän tossa. Ihan puhdas taklaus. Pää menee ikävästi tonne laitoihin, niska taittuu, ai. Pahan näköinen tilanne, mut mun mielestä oli puhdas taklaus. Mä kysyn chatilta, oliko puhdas? Joo vai ei? No, meillä on ylivoima. 5 minuuttia mä oon täällä näin. Kavennus olisi ollut iso, mutta ei saatu.
Joo, chatti sanoi, että oli puhdas. Kyllä, kyllä. Niin munkin mielestä. Vähän oli käsijatkoa siinä, mutta puhdas taklaus, ja jos kaverilla osuu se pää sinne laitaan siinä alastulos, niin se on valitettavaa, mutta jääkiekko vaarallinen laji, nopea laji. Nyt Reinhardt viereen, nyt tehdään häkki. Larsson. Kuinka kauan Fehervari on sivussa? Onko kausi ohi? Forsling keskelle. Nyt kuti. Mistä maskin takaa Daccord löystä? Mun mielestä mä aika hyvän välin katoin, mistä toi veto lähtis. Runkosarja loppuun tässä striimissä. Joo, 80% teistä sanoi, että oli puhdas taklaus. Mä oon samoilla linjoilla. Perron. Keskellä. Rahantuloa ei voi estää! Nyt ne alertit toimii. Tuliko se edellinen donut, kun mainokset iski naurahtava hymiö? Oi! Hienosti päästiin laidasta. Come on, boys. Uskotteko kotona? Toi tuuletus oli Chicagoa varten, se nyt on jäänyt päälle. Hävisin juuri, kiitos 200 eurosta. Tuliko se edellinen donate, kun mainokset iski? Hävisin juuri, ei tullut, mutta mä vastasin siihen kyllä. Kiitinkin sua 5 eurosta. Lupauksen onnistuminen, let's go. Maalin pääs ollaan enää, come on äijät. Mut joo, mun vastaus oli, että toinen NHL GVC, eli NHL:n maailmanmestaruuskisojen voitto. Siinä olisi ollut saavutus, minkä mä olisin halunnut vielä voittaa. Rahantuloa ei voi estää! 11 minuuttia. Tempe, kiitos 200 eurosta. Iso kiitos. Perron. Pikku niitte sinne. Mulla on fiilis, että tästä tulee kiehua tässä pelissä. Capitals on suututettu. Mä loukkaannutin Fehervari. Tappelin tuolla, tein häki. Musta tuntuu, että mä oon merkattu mies. Pitää olla hereillä, mutta mä annan samalla mitalla takaisin. Mä en jää kenenkään varjoa tässä näin. Tai kyllä tunnette mut. Tatsuk. Laita väli. Takas. Hieno. Vähän jäi tohon Tatsukkiin. Reinbacker. Perron. Otetaan nopea vaihto tähän. Ja hei, vinkki teille, jotka... Täällä on moni tykännyt laittaa näitä superchatteja. Ja iso kiitos siitä. Siis oikeasti tukee mua ihan törkeästi. Mut vinkki kans teille, että jos te haluatte vaikka lahjoittaa jonkun femman, niin te voitte ihan yhtä hyvin ostaa sen jäsenyyden. Koska jäsenyydellä te saatte sitten itekin jotain. Ja siitäkin tulee toi sama. Siitäkin tulee eri ilmoitus ja sitten tulee se sama. Tai tulee voisa. Nyt ihan vaan vinkkinä teille, että jäsenyyksiltä saatte noit mun emoteja chattiin ja sitten saatte jokaisen videon nähdä 24 tuntia etukäteen. Ja chattiin semmosen custom pätkän. Tatsuk. Ai, hyvä Nyt, etukulma. Ylitin yllättää. Siis yleensä veskari, kun sä nousit tuolta laidasta ja veska avaa ton etusen, niin se välillä aukeaa tosta noin, mut... En kai tarpeeksi liikkunut keskelle. Larsson. Roslovik. Nyt on! 8 minuuttia. Mulla on heti hapoilu. Siis ei tarvinnut kuin 30 sekunnin vaiho, niin mä oon hapoillut. Larsson laittaa väliin. Tatsuk. Siellä mennään. Joo, mä otan vaihon tähän väliin. Eki leikkaa siili. En oo leikkaava. 5 minuuttia kellossa. Nyt se peli tasoihin. Fehervari on takas kentällä. Oliko jopa... Hei! Jäikö jopa sinne maahan? Siis kalastele Teemulle. Oikeesti. Kaveri ei sattunut missään vaiheessa. Joo. Katsotaan Fehervari. Mä muistan tää. Noniin. Kato lämäri. Mä vedän sua päin. Feikki. Tuu tänne näin, hei. Kuka sä luulet olevan? Ota siitä niin. Häh? Mikä pelle sä oot? Filmaajia ei katsota kauhean hyvää. No niin, okei. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Tunteet kuumenee täällä näin. Ei me tämmösiä futispelaajia kattella, jotka jää tonne maahan makaamaan pienenkin kontaktin jälkeen. Tää on jääkiekkoa. Tää äijien laji. Noniin.
0/2 tappelut, ei. Hei, mihin UFC-taidot on hävinnyt? Ei jumala. Ja silmä auki. Tässä rupeaa epäillä itsensä. Joukkueen lääkärit tutkivat saamasi vammaa. Toivomme sinun palaavan illan otteluun. Rahantuloa ei voi estää! Eki ansaitsee ehdottomasti Lady Byng Trofin. Kyllä. On herrasmiespelaaja isommasta päästä. Enpä palannut illan otteluun, mutta mulla oli muutenkin vitonen tosta tappelusta. Siis maali 2 tappeluhäviötä. Nyt on niinku, vire on alaspäin menossa tässä pudotuspelit, kun pudotuspelit lähenee. Mä puhun täällä, että pitää olla kovaa, että sä pelaat lätkäkaukalossa ja sit niinku ite hävii täällä tappeluita ja istuu penkillä ja silmä auki ja... Voi. Marko pyörittelee päätään, että tämmönen äijä tullut tänne Chicagosta. Ei oo voittamisen kulttuuri. Ikinä voittanut urallaan mitään. Jälleen kerran häviö. Heikko. New York Islanders vastasi seuraavana NHL:n ykkönen. 53 voittoa ja tossa näkee, että NHL:n ykkösjoukkue. 3 peliä vielä jäljellä. Oisko tupla Islanders tähän? Voisi olla kova sana. Vieläkin meillä on saumat voittaa tää meidän divari. Me ollaan... Voin näyttää. Me ollaan ykköspaikalla. Näette tuolta oikealta alhaalta. Ottava 2 pisteen päässä. Nyt pitää vaan voittaa nyt matseja. Sarja kärki Islanders vastas. Mielenkiintoista mennä kattoo Islandersia vasta, että ketä siellä pelaa. Kentällisen tila on loukkaantunut. Tän sit saa ottaa nenää joka tappelussa. Kuinka kauan mä oon sivussa? Ei voi olla totta. Ei mitään pitkää loukkia. Onko se silmä edes paikallaan siellä enää? Onko koko silmää enää? Iso huutomerkki siinä nimen kohdalla. Ei. Päivällä eteenpäin. Voitettiinko Islanders? En tiedä. Simuloidaan siihen asti, kunnes mä oon takaisin. Loukkaantunut. Mä oon kohta pudotuspelitkin sivussa. Tää on ihan käsittämätöntä. Onko kausi ohi? Eikä nyt niin kovaa vammaa voinut tulla. Mitä tapahtuu, jos kausi on ohi? Päivällä eteenpäin. Islanderskin hävitti viimeinen ottelu. Nyt on varmaan pudotuspelit seuraavana. NHL runkosarjan päättynyt ja mä en oo vieläkään takaisin. Kuinka pitkä mun loukkaantuminen on? Tuo on ihan käsittämätöntä, että mä en näe sitä. Buffalo Sabres on vastassa ensimmäisellä kierroksella. Mitä tapahtuu? Nyt kyllä simuloidaan tässä jaksossa siihen asti, että selvitetään kuinka kauan mä oon sivussa. Käsittämätöntä. Käsittämätöntä. Huhhuh, rupee hirvittää. Okei, mutta runkosarjan recappi. Meillä oli 75 pistettä 56 peliin. Ihan ok kausi, 42 maalia. Ei ollut yhtä tehokas kuin viime kausi, mutta hyviä tehopisteitä silti. 2 loukkaantumista. Haittas kyllä kautta. Reinhard Tatsuki oli ihan hyvin ykköskentässä, mutta eihän me nyt samanlaista kemiaa löydetty. Barkov on -pelaaja, -3. TV-runkohan meillä on, että playoffeissa pitäisi mennä pitkälle, jos mä nyt tuun takaisin. Mut kuinka pitkä tää loukkaantuminen on? Toronto voitti meidän divisioona, me oltiin 3. Siis Toronto nousi sieltä vaan väkisin. Mitäs koko NHL? Me oltiin 10. Paljon otettiin kyllä tukkaa tuossa loppupuolella. Joo. Milloin luulette jatkat? Milloin mä tuun backiin? Tässä on pudotuspeliparit vielä.
Mielenkiintoisia. Katsotaan yllätysnimiä. Täällä on Daxi. Oi, Colorado vastaan Dallas. Iso matchupi. Seattle on lännes. Aika realistiset. Islanders oli runkosarjan ykkönen, se oli yllätys. Buffalo päässyt poffeihin meitä vastaan. Ja jos me ja Toronto voitetaan kakkosrundi, siellä olisi Torontoa vastaan seuraava pudotuspelikierros. Onhan se oltava. Simuloi seuraavaan otteluun. Mä oon vieläkin loukkaantunut. Hei. Playoffeissa me ollaan meidän jengin mukana. Vaikka me ollaan nyt tässä näin, vaikka me ollaan loukkaantunut, niin tää on pakko simuloida. En mä ois päässyt katsomaan sitä, koska mä en ollut itse pelaamassa. Mutta johdetaan 1-0 sarjaa, okei. Mitäs jos mä voitais Stanley Cupia, mä istun itse penkillä. Toinen peli, Buffalo vastaan. Et ole aloittavassa kokoonpanossa tähän otteluun. Kuulostaa jotenkin paljon pahemmalta, mitä tää oikeesti on. Haluatko jatkaa simulointia? Simuloidaan ottelu. Toinen peli Buffaloa vastaan. Sarja on 1-1. Jengi tarvii mua. Kolmas peli. Florida vastaan Buffalo. Ja Florida siirtyy 2-1 ottelusarjan johtoon. Seuraava peli on tärkeä. Buffalo oli itse asiassa kotietu tähän sarjaan, eli meillä on nyt kotipeli seuraavana. 3-1 sarjan johto olisi iso. 4. peli Floridassa ja 3-1. Okei, vaikuttaa siltä, että me ollaan Buffalo voittamassa, ellei tässä nyt ihmeellistä sulamista tapahdu. Käsittämättömiä juttuja. Mikä lasileuka mä oikeesti oon. Seuraava matsi. Simuloidaan ottelu. Onko sarja siinä? Kyllä. Florida Panthers siirtyy pudotuspelin toiselle kierrokselle. Ja jos siellä on Toronto vastassa ja mä en oo askissa, pudotuspelikierros on pelattu. Pysäytä simulointi. Amadio. Coachi, hei. Coachi. Mä pelaan oikeesti. Mä pelaan vaikka semmosella häkillä. Tiedätkö kuuntele, haluan sinun keskittyvän. Koettele rajojasi ja pistä vauhtia joukkueeseen. Voimme voittaa tämän kapin. Coachi, mä oon loukissa. Sori, naama unohtuu. Coachi. Mä oon täällä maassa makaavassa. Kuuntele, haluan sinun keskittyvän. Koettele rajojasi ja pistä vauhtia joukkueeseen. Voimme voittaa tämän ja tuoda kapin kotiin. Olemme valmiina, valmentaja. Voitamme tämän ja minä varmistan, että kaikki joukkueet tekevät parhaansa. Mut coachi, mä haluun kentälle. Coachi. Pääse pudotuspelien loppuotteluihin ja tee hyvät kuntopisteet. Joo, hei. Mä nyt on huolissani mun loukkaantumisesta. Mä laitan sen Junnu häkin päähän, coachi. Ei saa tulla noit leukainjureita enää. Tai silmäinjuri. Ja aktiivinen. Ja Toronto Maple Leafs vasta seuraavalla kierroksella. Ja mä oon back. Mä oon niin back. Huhhuh. Nyt on kontenttia. Is it time? Toronto vastassa. Mä oon aktiivinen. Kyllä se on ajat niin, että jakso on jätettävä tähän. Ja Torontoa vastaan ensi videossa. Koko sarja. Käsittämätöntä. Vitsi mitä draamaa. Ykköskenttään meidät silti laitettiin, vaikka Florida voittikin Buffalo 4-1 ennen meitä. Tai ennen kuin mä tulin takas siis. Katsotaan mitä muuten pudotuspelipuu näyttää. Se on toinen konferenssifinaali idässä on Carolina ja Tampa Bay ja toisella puolella kaaviota Edmonton vastaan Vancouver ja Winnipeg vastaan Dallas. On mielenkiintoiset kakkosrundin matchupit tulossa. Ja tästä tosiaan jatketaan ensi kerralla. Nyt jää vähän lyhyemmäksi kuin nämä livet on normaalisti, 55 minuuttia menty, mutta vedetään sitten pitkä jakso ensi kerralla, vedetään koko pudotuspelisarja Torontoa vastaan. Ja eli jos se sarja menee sitten vaikka 6 tai 7, niin sit se on hetkessä aika pitkäkin live. Alright! Kiitti äijät. Mä laitan teidän nyt odottaa ensi viikko. Kiitos kaikille kun katoitte. Taas uskomaton supportti livessä, niin kuin ollut koko aika. Upea nähdä. Jos et ole tilannut kanavaa, niin arvostaisin suuresti, jos tykkäätte kontentista, että painatte sitä subinappulaa. Ja lisäksi voitte liittyä kanavan jäseneksi myös. Se maksaa 5 € kuussa. Näette joka videon 24 tuntia ennakkoon. Ja saatte semmosia spessu-emoja. Emoja tuonne chattiin.
Mut joo, hyvää päivänjatkoa kaikille. Ensi maanantaina kello 3 jatketaan Bea Pro parissa ja sitten keskiviikkona kello 3 livessä franchisein parissa. Hyvää päivänjatkoa, kiitos ja moro.